Ajattelina mulla oli nälkä mulla ja sulla ja hirveet rapulla ja vammainen vapina. Mä mietin mitä nyt teen, jos kaupan ilman rahaa meen. Lähetkö kaupan anastamaan, lähetkö Stevani perään juoksemaan? Vai saako reputettua kunnon tavaraa? Ei pojat lähdettäkö reputtaa, kun ei pennikä rahaa? Voi hyvät pojat, lähdetäänkö porukalla reputtamaan? Voi hyvät pojat, mennäänkö sideriä ritsaamaan? Voi hyvät pojat, vareita karkuun juoksemaan. Voi hyvät pojat, maksakaa meille kunnon viikon rahaa. Soitin Ollille ja muille pojille. Kaupan ikkunossa häröilin, silmät näki vain siderin. Sitten havahtuin, kasalla iltasanoma luin, jotka kuviksi puin, valvontakamarassa sideri suin. En tehnyt mitään paskaa, vai teikö jotain väärää? Kauppa täti ei mua määrää. Kohta sama se varit mut huoneeseen vääntää. Voi hyvät pojat, lähdetäänkö porukalla reputtamaan? Voi hyvät pojat, mennäänkö sideriä ritsaamaan? Voi hyvät pojat, se vareita karkuun juoksemaan. Voi hyvät pojat, maksakaa meille kunnon viikon rahaa. Olin takahuoneessa vartioiden vankina. Tuli paikalla poliisi, tätä touhua ihmettelin. Kysy mitä varastiin, kamerasta katseltiin. Mun repussa oli riimejä, tuskasia ja niin kipeitä. Voi hyvät pojat, lähdetäänkö porukalla reputtamaan? Voi hyvät pojat, mennäänkö sideriä ritsaamaan? Voi hyvät pojat, stevareita karkuun juoksemaan. Voi hyvät pojat, maksakaa meille kunnon viikon rahaa. No niin, pojat, pojat, lähdetään kotio. Nyt lähtee. Nyt.